No niin, hyvää päivää mun katsojat taas. Nyt olisi viikkokatsauksen aika ja sitten nyt on viikko numero 122. Ja tämä viikko niin oli siinä mielessä vähän niin kuin erilainen kuin viime viikko. Et viime viikko mä tein vähän sitä kävelemistä ja muut, mutta nyt mä en ole oikein pystynyt kävelemään sitten, että et silleen, että mä oon hyvin pitkälti viettänyt täällä sisällä niin kuin aikaa, ja sitten mä oon lukenut hirveästi kirjoja tässä. Tällä viikolla mä luin niin kuin, hetkinen, neljä kirjaa loppuun, ja mä oon ajatellut, että tää on semmoinen juttu, jota mä luultavasti tekee aika paljon niin kuin tänä vuonna, että et mä sen lisäksi on kanssa kirjoittanut, mutta mulla on nyt kirjoittamisessa vähän niinku ongelmia. Mä keksin semmoisen tavan, jolla mä pystyn kirjoittamaan, että mä niinku, kirjoitan silleen yksi kirjain kerrallaan niinku ylhäältä alaspäin. Ja sitten niinku silleen semmoisissa niinku riveissä silleen niinku ylhäältä alaspäin. Ja sitten mä, niin, silleen mä pystyn kirjoittamaan. Se oli aika mielenkiintoista ollut. Siitä syntyi yksi aika mielenkiintoinen tarina, jonka mä sitten niinku kuvasin jo YouTubeen, mutta en ole vielä lupannut sitä. Tämä on ollut vähän tämmöistä näiden kaikkien tämmöisten rajoitteiden kanssa sitten niinku pelaamista, että mä oon yrittänyt sitten jotenkin saada näitä asioita siitä huolimatta niin kuin toimii. Eli se on ollut vähän perseestä. Mutta muuten niin mä oon meditoinut ja niin, lukenut vitusti kirjoja. Mä mietin, että jossain vaiheessa voisi oletisit niin kuin hommata lisää taas kirjallisuutta, ja sitten mä oon nyt safkannut vähän erilaisella tavalla. Mä jossain vaiheessa toivottavasti, että mä viime viikon, niin mä noudatin sitä skeemaa, että mä syön aina kerran päivässä. No nyt mä oon syönyt silleen niin kuin aika vapaaluontoisesti. Niin kuin, en mä tiedä, mä varmaan onnistuin purnaamaan jonkun verran yli, niin kuin sitä rasvaa, mitä ei mulla hirveästi rasvaa ole, mutta joka tapauksessa mä onnistuin varmaan polttaa sitä jonkun verran tuossa. Mä tein tommoista vähän niinku palastoimista tossa. Mutta sit mä totesin, että okei, mä en pysty ollenkaan niinku tekemään mitään niinku hyvää jälkeä tämmöisessä mielentilassa. Niinku en mä pysty tekemään mitään kunnolla, että ei tää toimi. Niin. Sit nyt mä rupesin taas niinku elämään tällä toisella tavallisemmalla tyylillä. Mut joo. Eli mä mietin tässä just sitä, että no okei, no tämä pääasia tässä mun niinku elämässä nyt on ollut tämä niinku kirjoittaminen ja näiden tarinoiden kertominen ja muuta. Ja sitten tämä on ollut tämä taide mut juttu, mutta nyt mä mietin sitä, että no mä mietin niinku näitä muita juttuja, mutta toi tyyli, jolla mä keksin, että mä voin kirjoittaa, niin on itse asiassa aika hyvä. Se on aika hyvä, kun mä oon niinku kirjoittanut yksi kirja kerrallaan silleen semmoiseen vihkoon, missä on semmoiset niinku tavallaan pisteet, mutta ei semmoisia ruutuja, vaan semmoiset pisteet niinku semmoisessa ruudukon muodostelmassa, semmoinen moleskinen valmistava vihko, niin mä oon kirjoittanut sellaiseen tuolla mustekynällä, niin se on aika mielenkiintoista, kun mä niinku sitten olen niinku tavallaan niinku vähän niinku piirtänyt niitä hyviä juttuja ympärille semmoisen boksin, ja sit mä oon niinku kirjoittanut ne sit niinku läppärille sit siinä tunnin niinku lopussa aina. Et mä oon ainakaan huomannut se, että okei, mä saan tunnin aikana aikaiseksi tällä tyylillä, niin ehkä jotain kolme semmoista niinku lauseketta periaatteessa. No se on ihan hyvä periaatteessa. Ne on ollut mun mielestä paljon parempia kanssa niinku lausekkeita, että voi olla, että tää ei ole niin huono juttu loppujen lopuksi, mutta mutta joka tapauksessa on tää vähän perseestä on tää vähän perseestä kyllä, mutta
tämän kanssa nyt tässä joudutaan niinku näiden rajoitteiden kanssa tässä joudutaan nyt niinku diilaamaan, että silleen. Mutta katsotaan miten ensi viikko sujuu, eli nyt mä oon vähän niinku palannut taas tähän mun niinku tekemisen moodiin, että mä oon nyt taas kirjoittanut näitä tarinoita ja lukenut ja kyllä mä silloinkin, kun mä tein tätä paastoamishommaa, niin kyllä mä kirjoitin, mutta ne jutut, mitä siitä syntyi, niin oli, no ne oli semmosia, että ne, niinku, niin, en mä osaa oikein selittää niitä kaikki kokemuksia, mitä siitäkin oli, että mä yritän tehdä sitten jonkun videon koko siitä prosessista, ja luultavasti jossain vaiheessa mä teen semmoisen vähän niinku samanlaisen projektin sitten niinku uudestaan, mutta nyt mä ajattelin, että mä niin kun luen tuota, kun mulla on hirveästi kirjoja lukematta. Mulla on hirveästi kirjoja lukematta, mitä mä oon vähän niin kuin silleen säästänyt. Niin tota, mä ajattelin, että no mä luen nää nyt tästä pois. Ja tota, sit katsoa, että mitä sit lähtisi niin kun tutkimaan. Mutta mä ajattelin, että nyt kun mulla on tässä ongelmaa tässä kädessä, niin mä kirjoitan tol tyylillä. Se on ihan uusi juttu, en mä olisi ikinä keksinyt tuota, jos se niin kuin ei olisi ollut tämmöistä vaivaa, mutta sitten mä ajattelin, että mä kirjoitan sillä tyylillä ja sitten mä... Ja sitten toiseksi mä kirjoitan sillä tyylillä. Ja... Mä katon, että mitä ne kirjat, joita mä niinku luen, niin minkälaisia inspiroivia juttuja sieltä tulee ja mitä kaikkea siitä niinku sinänsä niinku syntyy ja sille. Että tää on niinku mun suunnitelma niinku tällä hetkellä. Jep. Mä ajattelin, että tänään niin mä teen silleen, että mä uppaan nyt nämä videot, mitä mä tein tuossa eilen, niin sit se on siinä periaatteessa tää viikko on niinku sit siinä. Ja sit katsotaan, mitä ensi viikolla sit noin tavallaan tapahtuu. Tää oli vähän tämmönen lukemispainotteinen viikko, mutta tuossa oli monta viikkoa, että mä niinku vaan meditoin ja oon mä nytkin meditoinut kyllä. Ja toi yksi kirja, jota mä oon lukenut meditaatiosta, niin on ollut tosi hyvä, että toi oli tommonen... kun tiibetiläinen, joku mestari, sen kirjan nimi on Mastering Meditation, niin siitä niin kuin välittyy se, että minkälainen on semmoinen ihminen, joka on omistanut koko elämänsä sille asialle. Mä en tiedä vielä, että tuuks mä ikinä omistan koko mun elämääni tolle asialle, mutta on se mahdollista. Mutta nyt tässä vaiheessa mä haluan mun elämässä vielä niin kuin tehdä niin kuin näitä tämmöisiä kontribuuttaavia asioita niin kuin täällä YouTubessa lähinnä. Joo. Mä katselen tässä näitä mun maalauksia. Mä oon siis maalannut, no mä oon nyt öljymaaleilla maalannut jonkun verran, mutta en mä tiedä, mä voisin ehkä ostaa yhden kankaan tai mä tiedä, olisiko mulla tossa. No, niin. En mä tiedä, että olisiko mulla yhtä kangasta, jota mä voisin sinänsä enää käyttää. Tässä ei oikeastaan ole, että... Tai ehkä tuolla, en mä tiedä, mutta voisi ehkä yhden kankaan hommata niin kuin öljymaalaamiseen, tai en mä tiedä vielä, että se on vähän semmoinen, että ei niistä oikein tullut silleen niin kuin hyvää niin kuin tietenkään, kun en mä oikein, se on semmoinen vittu erilainen tapa, jolla mä nyt ylipäätänsä on niin kuin niitä maalannut, että silleen, mutta mä jotenkin ajattelen nyt tässä vaiheessa, että jotenkin ajattelen tässä vaiheessa silleen, että mun pitää tuota projektia vähän niin kuin nyt miettiä. Nyt mä keskityn tähän YouTubettamiseen ja mun tarinoiden kertomiseen ja kirjoittamiseen ja lukemiseen. Ja mä en pysty enää piirtämään tuolla mun kädellä. Mä en oikealla käy, kun mä mietin sitä, että pitäisikö mun nyt ruveta sitten harjoittelemaan oikealla kädellä piirtämistä. Mä totesin, että mä en ole tätä paskaa niin kuin käymässä uudelleen niin kuin tavallaan niin kuin läpi. Että mä en, se ei ole, en mä tiedä, jos mä niinku,
Piirtäminen oli tosi kiva juttu kyllä niin kuin monessa mielessä aina välillä. Välissä oli ihan helvettiä, mutta välissä oli ihan kiva. Tässä välissä oli tosi niin kuin antoisaakin. Mutta mä en vakoe silleen, että mun oikeassa kädessä on niin kuin, mä en vakoe sitä, että mulla on mitään kontrollia siitä niin kuin, mä koen silleen, että en mä pysty sille tekemään silleen niin kuin semmoista. Että mä oon siis sillä oikea kädellä maalannut niitä öljymaalauksia ja niistä nyt on tullut sellaisia kuin niistä on tullut, mutta onneksi tässä on nyt ollut tehty paljon näitä töitä. Muutamat näistä on niin kuin mun mielestä tosi hyviäkin ja en tiedä, mutta joka tapauksessa tämä on niinku se mun tulevaisuuden suunnitelma tällä hetkellä. Et mä keskityn siihen, että mä teen mahdollisimman paljon researchia, mä luen mahdollisimman paljon kirjoja. Mä yritän kirjoittaa silleen, että mä niinku tuhoan itteeni siinä, niinku siinä, mä en tuhoa tota mun kättä, mutta siis mä koen silleen, että se ongelma on se, että siellä on siinä nivelessä, joka liikuttaa sitä niinku tavallaan semmoisessa vaakatasossa. Siinä on jotain ongelmaa, mutta sitten taas se, missä mä liikut sille pystysuunnassa, niin jos mä oon piirtänyt sen vihkoon semmoisen pienemmän laatikon sille pienemmällä viholla, niin sitten mä oon siinä pystynyt kirjoittamaan silleen niin kuin ylhäältä alas. Ja eihän sitä edes tiedä, että mä oon kirjoittanut sen tarinan silleen, jos mä sitten niin kuin typätän se sitten niin kuin tolle tietokoneelle tai kirjoituskoneelle, sekin olisi yksi vaihtoehto ehkä. Mut luultavasti mä teen sen silleen, että mä niinku, jos mä tätä mietin tätä prosessia, niin mä haluaisin tehdä se ehkä silleen, että mä joka tunnin jälkeen, tai siis joka tunnin siinä, ihan siinä loppu, viisi viimeistä minuuttia, niin mä kirjoitan se sitten niinku käytännössä sit ne parhaat jutut sieltä, mitkä mä oon sitten tehnyt sen niinku ympyröinyt silleen, niin mä kirjoitan parhaat jutut sitten niinku, kirjoitan ne parhaat jutut sitten niinku, niin kuin sitten sinne kirjoitan ne parhaat jutut sitten sille niin kuin kannettavalla. Silleen mä ajattelen niin kuin tässä vaiheessa. Mutta katsotaan, että mitä tästä niin kuin seuraa loppujen lopuksi, että mut tietysti mä oon joutunut hirveästi niinku uudestaan niinku miettimään näitä kaikkia asioita. Mä oon yrittänyt tuossa ulkona käydä aina ottamassa vähän aurinkoa, kun nyt aurinko on paistanut. Ja se on ollut ihan selkeästi positiivinen vaikutus, mutta muuten mä oon ollut vaan tässä tuossa sisällä ja tehnyt noita projekteja eteenpäin. Mut joo. Onneksi mulla on nyt näitä maalauksia niin paljon, että mä voin käyttää näitä noissa YouTube-videoiden taustana sitten. Ja pitää vähän niitä vain vaihdella niihin videoihin, ettei ole aina samat. Ja sille, että onneksi mä en saanut näitä myytyä siinä mielessä ihan hirveästi. Joo, ihan positiivinen viikko kyllä. Mä oon discoverannut tuon lukemisen, että miten kivaa se on niin kuin tavallaan vähän niin kuin uudestaan, että mä olin vuosia sitten hirveän kova lukea, mä nyt koko ajan tässä lukenut kaikenlaista, ja joka viikko mä oon melkein yrittänyt ihan kirjan lukea, mutta joka tapauksessa mä oon silti lukenut vähemmän kuin silloin jossain vaiheessa. Nyt mä oon niin kuin lukenut ihan överistä. Mä yritän saada noin kaikki kirjat, mitä mulla on niin kuin jäänyt jäljelle. Toi Secret Teachings of All Ageskin on semmonen, missä on vielä chaptereita jäljellä mulla, mutta mä yritän saada nämä kaikki luettua ja silleen. Ja katsotaan, minkälaisia tarinoita syntyy. Toi eilinen tarina, jonka mä tein, niin mä olin kyllä tosi tyytyväinen siihen, että minkälainen se tulee. Että mun kyllä pitää mennä huppaan sen nyt YouTubeen, että te näette sen. Silleen, mutta kiitos, että katselitte. Ja tää oli viikko numero 122. Ja katsotaan, minkälainen on sitten 123.